Suomen punaisristilogistiikka on keskitetty tänne logistiikkakeskukseen ja täällä ollaan toimittu jo vuodesta 1965 lähtien. Meitä on täällä 20 henkeä vakituisissa töissä ja sen lisäksi noin 30 työllistettyä päivittäin. Me tehdään täällä hankintoja niin tänne kotimaahan kuin sitten kansainvälisiä hankintoja. Ja sitten me suunnitellaan, pakataan ja lähetetään katastrofivalmiusyksiköitä. Sen lisäksi me tehdään valmiusvarastointia ja me pakataan ja lähetetään vaatteita kansainväliseen vaateapuun. Ja sitten meillä on täällä verkkokaupavarasto. Yhteensä meillä on varastotiloja noin 5100 neliöä. Normaaliaikoina me varaudutaan ja yritetään pitää valmius mahdollisimman hyvänä, että sitten kun maailmalla tai kotimaassa materiaaliapua tarvitaan, niin se meitä lähtee mahdollisimman nopeasti liikkeelle. Tässä viime aikoina täältä ollaan lähetetty muun muassa kenttäsairaaloita Syyriaan pakolaisleirille ja Mosambikiin, kun siellä hirmumyrsky tuhosi paikallisen sairaalan. Sen lisäksi ollaan koronavuonna lähetetty Jemeniin koronahoitokeskus ja sen lisäksi useita pienempiä yksiköitä täällä Suomessa ja pakattu isoja ruokalähetyksiä Suomen Punaisen Ristin ruoka-apuun kotimaassa. Silloin kun on kyseessä akuutti operaatio, välitön hätä, esimerkiksi vaikka maanjäristysoperaatio, apu lähtee lentorahtina käytännössä Helsinki-Vantaalta tai tuosta Tampere-Pirkkalan lentokentältä. Sitten kun on kyseessä pidempiaikainen operaatio, vaikkapa pakolaiset Kreikassa, niin apu voi mennä rekkarahtina. Sen lisäksi lähetetään merikonteissa merirahtina esimerkiksi Afrikan maihin. Täältä Suomen Punaisen Ristin logistiikkakeskuksesta löytyy valmiudessa katastrofivalmiusyksiköitä. Ne on kansainvälisen Punaisen Ristin standardoimia yksiköitä ja niistä kuuluisin on varmasti kenttäsairaala. Muita yksiköitä, mitä meillä täällä on, on terveysasema, logistiikkayksikkö sekä viestiliikenneyksikkö. Nämä on kaikki tarkoitettuja kansainväliseen apuun ja niitä voidaan lähettää katastrofialueelle kansainvälisen Punaisen Ristin pyyntöjen mukaan. Näiden lisäksi meillä on kotimaan käyttöön valmiudessa evakuointisairaala sekä evakuointikeskuksia. Yksi Suomen Punaisen Ristin ylläpitämistä katastrofivalmiusyksiköistä on logistiikkayksikkö. Logistiikkayksikön tehtävä on kansainvälisessä katastrofioperaatiossa pyörittää sitä kansainvälisen Punaisen Ristin logistiikkaa siellä operaatiokohteessa. Eli käytännössä se on 4-7 hengen tiimi, joka menee sinne paikan päälle ja siellä tullaa maahan tulevan tavaran, hoitaa varastoinnin ja kuljetukset niin, että apu saadaan mahdollisimman nopeasti perille sitä tarvitseville. Suomen Punaisella Ristillä on valmiudessa kahden tyyppisiä terveydenhuollon yksiköitä, terveysasema ja kenttäsairaala. Terveysasemaa voisi verrata suomalaiseen terveyskeskukseen tai asemaan niiden palveluiden suhteen, eli polikliinisesti tulee ihmiset vastaanotolle ja saavat sitten hoitomääräykset, mahdollisesti lääkemääräykset ja poistuvat sitten yksiköstä. Kenttäsairaala vastaa suomalaista aluesairaalaa. Siellä on eri erikoisaloja, kuten kirurgia, sisätaudit, äitiyshuolto ja lastenhoito. Sen koko on noin 160 vuodepaikkaa ja siellä työskentelee silloin useita eri alojen ammattilaisia. Viestiliikenneyksikkö koostuu 1-4 delegaatista, eli avustustyöntekijöistä, joista osa on tietoliikennealan ammattilaisia, osa on taas radioalan ammattilaisia. Tavoitteena on pystyä tarjoamaan missä tahansa päin maailmaa tapahtuvassa katastrofitilanteessa sekä paikalliset että kansainväliset yhteydet. Kansainväliset datayhteydet tarjotaan nykypäivänä satelliittiyhteyksien lisäksi, joskus myös paikallisten mobiilidataverkkojen kautta, tai jos ollaan oikein onnellisia, niin löydetään jopa paikallinen laajakaistayhteys. Radioviestintää tarvitaan vielä paljon. Se keskittyy nykyään lähinnä paikalliseen viestintään. VHF-radioita käytetään edelleen paljon.
Tervetuloa Punaisen Ristin kauppaan. Punaisen Ristin logistiikkakeskuksessa toimii Punaisen Ristin kauppa.fi verkkokaupan varasto- ja myyntipalvelu. Verkkokauppa on osa varainhankintaa. Sen tuotto menee Punaisen Ristin kotimaan toimintaan. Meiltä löydät monenlaiset tuotteet, kuten ensiaputuotteet, heijastintuotteet ja sitten meidän perinteistä varainhankintaa on nämä adressit ja kortit. Tervetuloa ostoksille! Me täällä vuosittain vastaanotetaan eri lahjoittajilta noin 200 000 kiloa vaatetta vuosittain. Tämä määrä me täällä sitten lajitellaan, tarkastetaan ja koitetaan löytää siitä mahdollisimman paljon hyvää, käyttökelpoista, puhdasta, ehjää vaatetta, joka me voidaan lähettää tuonne kansainväliseen apuun eri puolille maailmaa. Meille tärkeä on just se, että se vaate on kunnollista ja hyvää, ja sitä onneksi suurin osa tästä lahjoitusvaatteesta onkin. Tosin noin 1/5 on sitten semmoista, mitä me ei pystytä hyödyntämään kansainvälisessä vaateavussa, ja sille koitetaan sitten löytää erilaisia kierrätysvaihtoehtoja. Humanitaarisen avun tulee aina perustua ihmisten todellisiin tarpeisiin, todenmukaisiin tarvearviointeihin ja kohdemaan omaan avunpyyntöön. Kansainvälinen apumme rahoitetaan pääasiassa omasta katastrofirahastostamme, ulkoasiainministeriön, Euroopan unionin tai Euroopan komission humanitaarisen avun toimiston varoista. Myös lukuisat yritykset ja yksityiset henkilöt tukevat avustustoimintaamme. Kuukausi lahjoittajilta ja vuotuisena nälkäpäivänä kerätyt varat ohjataan katastrofirahastoomme, josta ne voidaan ohjata sinne, missä kulloinkin tarvetta on sekä koti- että ulkomailla. Avustusmateriaali hankitaan tarvekohtaisesti joko lähialueelta tai laajemmalta alueelta kansainvälisesti tai lähettämällä täältä logistiikkakeskuksesta.